Paljon on kysytty ja nyt se on täällä. Tänään meillä on iso spesiaali, koska tänään meillä on semirivieraana. Tänään pelataan 1-1, sitten näytetään Meitsi Huttijengi, availlaan pakkoja. Paljon kaikkea luvassa. Jos oot vielä Meitsin kanavan tilaaja, tilaa kanava alhaalta. Mut se minkä takia Semi on sohvalla johtuu siitä, että Semi on aukonut mulle päätä ulkosalle, että se voittaa Meitsin NRS, koska se on pelannut ensimmäistä NRS vuonna 93. Mut Semi, tuut se voittaa tänään. Helposti. Mä en tarvi kuin 2 nappia, niin mä voitan. Ja se minkä takia Semi on sohvalla johtuu siitä, että totta kai Semi on mun hyvä ystävä, mut myös sen takia, että Semi on mun kaikkien aikojen lempi jokeripelaaja, millä jengillä ei lähtee painaa. Kyllä mä nyt oon vanhemman oikeudella ota Colorado varmaan itellä. Mut tiedätkö, kun meillä on niinku jokeritaiheinen setti tänään, niin mä otan mä mietin, että mikä onks NRS mitään niinku jokeritaiheesta jengiä. Ja mä otan tiedätkö Sanjose. Koska mä oon tällä kaudella syttynyt ihan uudestaan Eki Karssoni. Äijä kuitenkin niinku ex-joukkue kaveri. On, se on. Sanotaan, että huikea pelaaja ja huikea ihminen vielä. Se on itse asiassa huikea tyyppi. Okei, iso kysymys. Mikä betsi? Betsi, kyllä mä tarjoan mun mielestä joku hyvä illallinen. Okei. Hyvä illallinen ja tietysti sisältää noin kaikki juomapuolet ja puolet. Oi oi, kinnoi. On se kova! On se kova hei! Tulee näyttää kaapin paikka. On yllättävän helppo laji kummekin tääkin. Niin, 5 vuotta sitten on viimeksi pelannut. Niin näköjään, joo. Milloin sä oot Semi viimeksi? Siis sä oot 5 vuotta pelannut, mikä on eka mitä sä oot? Onks sun niinku pleikkari ollut nuoruudessa? Mä oon Sega Mega Drive pelannut eka NR, olisiko se 93 vai mitä, se on 94 kun se tullut. Silloin mä oon joskus näin hakannut. Ei kiire. Joo. Kuten näet, niin kuin mä nyt sut taas pyöritän. Loppupeleissä vaikea tääkään on. Oi, kyllä niinku Siis ihan katastrofaalinen alku, et siis tuon... Joo, ei kyllä. Mä voin antaa tän ekan erän. Tää ekan erä voi mennä mulle tähän seurusteluun. Mä voin antaa tästä muutaman niinku äijälle, kyllä. Oho! Mikäs se oli? Annetaan tasot. Avataan mees toi tässäkin toiseen päähän. Oi, kyllä on nyt pikku hätä Sanjose. Nyt on nopea. Oi, millä suojalla? Eikö laita? Mitä tekee? Ajaa veskaan päin. On tää aika tyly tähän maanantajan. 2-0 he. Ei, nyt mä pelaan ylöspäin, nyt mä pidän turvan kiinni, nyt mä voitan. Oho, hyvä Eikki! Oi! Nyt rauhoitetaan tilanne. Kyllä, kun sanotaan, että siis, nyt on voittava maalivahtipelikin näköjään. Ai sekin vielä. Näetkö, nyt mä otan peliasemaa. Niin mä huomaan jo alkaa. Joutuu vähän niinku jännittää tässä näin. Oi, kato ottaa jää. Ja kato, sulla meni toi eka erä vähän tolleen, niinku, et vähän kuin pelaa skrapulas, et ei oo pelko. Nyt sä palaudut taas maan pinnalle. Mä tuun tän AV-hoituun, kato. Kyllä. Se on mun bravuuri. Mitä äijäkin on pelannut. Niin. Mut mikä se, sanotaanko, mikä äijän siis paras muisto niinku jokeriudalta? Koska sä oot kuitenkin jokereissa pelannut sit kuitenkin lähestulkoon niin kun, no melkein kaikki vuodet sun niin uurasta. Niin, no joo, siis tulihan siellä paljon pelattua, mut... kyllähän se oli vaan hieno. Onks mitään yksittäistä? En mä tiedä, onks mitään yksittäistä. Sellaista niinku, ne oli hienoja vuosia, siis oikeesti tuli nautittua lätkäs paljon silloin. Mähän tein aluksi kato 4 ottelua vaan diiliä, eihän mun pitänyt olla kuin 4 peliä jokereissa. Joo. Se eka peli oli, oliko se Pittsburghin vastaan se NR-peli. Eikö Floridaa vastaan NR-peli. Joo. Se oli niinku eka ja sit mun piti vaan mennä paikkaille sinne. Sit tulikin yhtäkkiä 7 vuotta. Kyllä ihan makea tarina on ollut. Niin äijäli, sä olit kuitenkin kulttipelaaja. Siis silleen, no kyllähän sä olit semmonen niinku tietynlainen hahmo. Tavallaan. Joo, niin kyllähän ne fanit tikkas aina. Ei vittu. Mit? Ei.
Olisiko voi pitänyt vielä vähän odottaa? Nyt on kiire. Oho! Ei saa Hyvä Kaapo. Eki Carson. Istu. Tulee kyllä niin. Istu. Tärkeä kaveri. Ihan hirveä. Ihan hirveä maali. Todella tärkeä. No. Ja Carsoni syötölle. No. Karkas vielä. Oi. Niin oli. Karkaus syöttö. Ja mutta mä tähtäisin tonne vasemmalle alas. Niin kun se, tiedätkö, että se oli kuitenkin, se ei ollut vaan niinku räkäsy. Että kyllä mä katsoin, että siellä on tila. No. Kyllä tää oikeesti pitää voittaa, koska sanotaan, että jos mä äijän kanssa, kun me lähdetään dinnerille, niin siinä on mulla on heti muutama paikka mielessä. Ei kyllä käyttää paljon tuo niinku... Turhaa ei laulata. Ui ui kun! Miks mä en sulla? Hyvä ei. Ai ai ai. On lättynappula pois. Tääkin oli jotenkin mun uraan tuttu. Läpi ajas päätyy. Lätty just näin. Loppuks erä? Loppu erä jo. 3-1. Jopa vähän jännittää. Joo, siis kyllä tässä oikeesti nyt... Siis jännittää se, että mihin raflaa mennään. Niin siis joo. Mä otan pelijännitä, kun mä tiedän, että mä voitan tän, niin ei siinä hätää, mutta se, että mihin raavit ollaan se vielä. Niin siis sanotaan... Se niinku jännittää. Niin, ja siis sä oot semmin kuitenkin aikamat dinneri enemmän heittänyt kuin meitsi, niin muakin alkaa jännittää, että mihin sä viet, mutta et siis katsotaan, että millä kortilla mä maksan tän laskun. Mä otan kaikki. Mä otan peliä asennon, kun tän kumminkin ollaan nyt tosissaan nää viikon verran tässä. Kyllä. Mitä sä tulet? Nyt tullaan niinku... Mä rauhoitan. Se oli hyvä nöyräpiito. Se oli. Huomaatsi miten mä tuun. Hirveä myrsky maratus. Miten ei saa? Anteeks. Nyt on siitä Eki Carson vauhissa ja... Ei saa laitettu. Ei saa. Pidä vaan. No sit kilppari. Oi. Kävikö rimois? Ei hätää. Palataan aikaa sitten. Kyllä. Ei sais menettää tossa. Mulla oli siis semmonen olo, että mun tulee paska tuossa. Mä en ollut enää peliasennossa, mä olin näin, tietsä. Mä pelasin niin täysin, mä ajattelin, että jostain se on saatava se äkki. Kato, kun on hyvä maila. Ei kun mä mokaan nyt. Jäätävä rannenlaukaus. Mä vien sut heseen. Sä oot tuplamaajalla. Näet sä? Se alkaa maistuu ja ruokaa. Mä olin ihan siis silleen, mä siis just jo viikonloppuun tos yhden punaviinilla. Mä vietin ihan punaviiniä ja pihviä ja hyvää seurustelua ja läpäheittoa. Ja... Oi! Uff. Hengittikö sä ihan hetkeä? Mä menisin tukeen. Mä olin niinku... On hyvä jalka. Oi! Laita se! Miks tulee jäähy? Ei. Ollaan syvissä vesissä, mut kun meillä on paikka, niin me isketään. Jaksetaan jauhaa sitä samaa. Ei kyllä vaan nyt myönnettävä tappia. 4-3, siis hienoin NR-peli, mitä on siis samaan siis tälleen, tiedätkö, niin kuin saunailta tyyliin kenenkään niin kuin vierustanut sohvalla. Viihdearvo oli, mut kyllä se laitoi tiukille. Mut tiedätkö, mut... Kyllä nyt harmittaa isoa miestä kyllä niin kuin... Harmittaa. Mä tykkään Semistä, koska se on niin kilpailu. Tai siis silleen, että sä et niinku, ihan sama mitä, jos on korttipeli tai mitä tahansa, mä väitän Semmin, että kyllä näin, siis aina halutaan voittaa. No ei ikinä hävitä. Just näin. Sit päästään Hutin pariin ja siis niinku, mä oon ottanut vesikielellä, että mä pääsen niinku videolle oikeesti kuvaa pakkojen aukaisua. Täällä on hyviä pakkoja, niin nyt mä haetaan pari pikku karkkipalaa tähän väliin. Ostaa paras pakka tosta alkuun. Katsotaan mitä sieltä voi tulla. 2 pleikkapistettä maksaa, niin kyllä täältä jotain hyvää pitäisi tulla.
Okei. Paras pakka, mikä tällä hetkellä löytyy, ja ei se nyt ihan hirveästi meille kyllä mitään antanut. Huipputaso tuplapaketti. Nyt on niin, kun oliks 30% mahdollisuus saada yli 86 arvoisia pelaajia. Katsotaan mitä tulee. Ei mitään ihmeellistä. Joo. Hei, power up kortti, tärkeä. Tää saadaan myytyä 30 tonnen. Oi. Connor McDavid 89. Iso kortti. Iso kortti. No sanotaan, että tälle kyllä tälle löytyy kyllä käyttöä. Vois melkein laittaa suoraan jopa kokoonpanoa. Tai sitten myydä. Ostetaan toinen itseasiassa, vielä tossa toinen samanlainen huippupelaajapaketti. Katsotaan mitä se tulee. Negasi 82. No ei kyllä mitään ihmeempää. Voidaan pikamyydä kaikki. Mut isoja onnistumisia hei meillä tänään. Mä laitan myös kaksi NR-koodia jakoon, uutta 2.3 pelikoodia, niin kommentoikaa alas jokerit, niin saat messissä arvontas. Mä laitan kaksi koodia jakoon. Otetaan 3000 pistettä vielä. Otetaan vielä yksi huipputason tuplapaketti, koska mä haluun vielä täältä, meillä on se 81 Conor McDavid, mä haluun vielä täältä jotain, antakaa mulle jotain! 86 Barkovi! Kelpaa hei! Todella hyvä! Okei. Okay. Joo. No Sasha lyvää tosta lihoiksi. Siitä otetaan vielä yksi pakka. 35 korttia. Ville Husso. No tää tuplapotti ei antanut mitään. Okei, no meillä on 122 tonnia nyt täällä kolikoit. Me saadaan se McDavid noista pakoista. Mutta katsotaan, kuka me voitais ostaa tästä suorilta mulle. Ostetaan Letang, hei. Heittäydytään villiksi. Okei, se ois Scotian Bank Arenalla, se ois kotimatsi. Nää on Rivalsin Burst, mikä tää onkaan. Niin 2 minuutin erillä 5-5, niin vedetään nyt ainakin ainakin yksi tähän alkuun. Miten tuore ykköskenttä? Ja on murhaava! On murhaava! Connor McDavid 1-0! Miten ei laita? Hyi olko! Siis toi jengin nimi on KPC. Jyväskylän räppijätkille terveisiä. KPC! Marner, tuleeko vauhiloihin? Hyi, on niin nopee. Jason Robertson! Bitch! On vakuuttavaa tällä hetkellä. Et se, että kun jengi just nimenomaan niinku peruuttelee hutissa ja koittaa silleen, että sä tuttuat maalin takaa peruuttaen tuon maan eteen ja koitat niinku saada jäähy silleen, että mä poukkaan sua. Niin mä voin sanoa sua, että et, Jere Karalahteen lainaten, että et jos tuut töölössä vastaan, niin kantsii vaihtaa tien toiselle puolelle, koska se on säällittävää. Mut jos tässä äänärissä pysytään nyt, niin mä poukkaan. Mä oon todella hyvä puolustaja tällä hetkellä. Oo. Ai ku ei saa siitä ja kyllä! Debyyttiotteluun McDavid illan toinen. 3-0. Oi, on liimalla! Lakas! O'Reilly, vähän tönkkä, mutta ei se mitään. Kolmatta erää 3-0. Kyllä mä kommentoikaa alas, että mikä fiilis teillä ylipäätään hutista, ja kommentoikaa alas, että kun mä tiedän, että täällä on paljon NR-katsojia ja moni kyselee, että missä NR-videot on viipynyt, niin mitä te itse pelaatte eniten? Pelaatte sitten EASHL vai pelaatte sitten huttia? Mikä on se suosikkipeli tällä hetkellä? Kommentoikaa alas. Ja kun laitatte myös kommentteihin jokerit kirjoituksen, niin olette mukana arvonnassa. Mä laitan 2 NR23 lunastuspelikoodin jakoon, niin laittakaa kommentteihin. Laitetaan vähän koodiin jakoon. Okei. Kamera tulee kovaa tähän erään. Itse asiassa me pidetään nollat tässä. Ui, hyvä Vasilevski, hyvä pito.
Kyllä kaveri on kova myllytys, mutta ei kato. Nyt on siellä vapaana. Ei. Marner tulee aistaa sinne. Hyvä työntö. Kato, pääseekö ohi. Hyvä poukki Foxi! Hieno poukki Foxi! Ja vielä pelaa. Jalkakynä. Kato pasta. Näyttänyt tänään hyviä käsiä. David Pasternak! Tässä teille esimerkki siitä, kun pelataan tsekkiläistä taitolätkää. 10-0 pidetään, se on ihan varma. Ui, aletaan mikään! Se olisi ollut nimittäin aivan takakulmassa. Ja mitä tekee? Mitä tekee Chris Letang? Sekunti ennen loppua kotiyleisön edessä tulee hyökkäysalueelle. Andrei Vasilevski laittaa kiekko peliin, antaa Edmanille. Mitä tekee Letang? Aivan jäätävä laukaus tolpan kautta sisään. Se kruunaa tämän illan. 0,6 sadasosaa ja Chris Letang näyttää debyytissä, mitä tarkoittaa, kun on 88 kortin arvoinen huippupuolustaja, Stanley Cupin voittaja. Kyllähän tää mun peli tällä hetkellä, toi rosteri, niin se on aika kova stikkarissa. 5-0 tästä pelistä meille voittoja. En mä tiedä. Täältä se meitsi huttipeli näyttää tällä hetkellä. Ja kommentoi alas jokerit, niin oot messis arvonnassa. Mä laitan 2 NR23 pelikoodin jako. Seuraava video, kiitos, se on morjes!